Tervetuloa kuuntelemaan Lukujonossa podcastia. Tänään me matkustetaan maailman ympäri lukemalla. Ja tämänkin jakson voit katsoa videohaastatteluna YouTubesta tai sitten kuunnella Spotifysta. Ja mulla on tänään vieraana täällä Anni Vuorinen. Tervetuloa. Kiitos. Anni on siis muutama vuosi sitten lukenut kirjan jokaisesta maailman maasta. Ja kävi hyvä tuuri, koska Anni sattui olemaan myös mun ystävä, joten pääsen kyselemään tästä projektista lisää. Mä oon siis itteeni kiinnostanut aina tosi paljon just eri kulttuurit ja maat, joten mun mielestä tämä maailman ympäri haaste on ihan super kiinnostava. Ja sehän on myös tämmöinen niin kuin ekologinen ja halpa tapa nähdä maailmaa. Mulla on siis myös oma maailmahaaste Lukujonossa blogissa. Mä aloitin sen joulukuussa 2018, eli 5 vuotta sitten. Ja mä olen 5 vuodessa lukenut kirjoja 25 eri maasta. Ja huomaa kyllä, että niitä ei tule silleen niin kuin vahingossa, jos ei niin kuin erikseen näe vaivaa. Että ainakin mä luen eniten niin kuin suomalaista, amerikkalaista ja brittiläistä kirjallisuutta. Mutta Anni, miksi sä teit sen? Mikä sai sut aloittamaan tämän haasteen? No mä pidin aikanaan kirjablogia, sitä ei enää löydy netistä. Ja siihen aikaan ehkä nykyäänkin kirjablogeissa kiersi tosi paljon kaikkia erilaisia haasteita. Mä bongasin sieltä tällaisen maailmanvalloitushaasteen. Mä ajattelin, no hei, tässä on kiva haaste. Vähän löytää uutta lukemista ja näin. Päätin sitten osallistua tähänkin haasteeseen ja kaikkien niiden lukuisten muiden haasteiden lisäksi. Milloin sä aloitit tämän haasteen siis? Siitä on jokunen vuosi aikaa jo. Joo, tästä on itse asiassa aika monta. Mä aloitin sen yli 10 vuotta sitten 2012. Et ekat kirjat mä oon lukenut 2012 puolivälistä. Ja sitten mä sain sen haasteen valmiiksi, tai siis jokaiseen maahan sopivan kirjan luettua loppuvuonna 2015, eli mulla meni siinä noin 3,5 vuotta. No sekin on kyllä aika harvinaisen nopea tahti. Luit sä muita kirjoja samoihin aikoihin vai teitkö sä pelkästään tätä haastetta? Kyllä mä luin muitakin kirjoja. Et mulla oli siinä 2015, mulla tuli ilman kyllästyminen tähän haasteeseen, ja mä luin parin kuukauden aikana tai niin 30 kirjaa tuohon haasteeseen. Mä olin vaan sillä, että nyt mä tykitän tämän loppuun. Älkää kokeilko kotona. Mutta joo, luin kyllä muitakin kirjoja haasteen aikana. Niin montako maata sulla oli listalla, tai montako kirjaa sä niin luit sit yhteensä? Mä luin yhteensä 195 kirjaa. Eli laskin mukaan YK:n jäsenmaat ja lisäksi tarkkailijaistuimet, eli Palestiina ja Pyhä istuin, eli Vatikaanivaltio. Eli tästä tulee se 193 jäsenmaata plus sitten nämä 2 tarkkailijajäsentä. Näihin on ilmeisesti kiertää monta eri tapaa, on monta eri tapaa, miten sä voit laskea näitä maiden määriä. Jotkut laskee esimerkiksi eri alueet tai näin, mutta itse koin, että toi YK:n jäsenmaat ja tarkkailijajäsenet on se loogisin helpoin tapa itselle laskea niitä maita. Joo, ja mä just kysyin tätä sen takia, koska siis voisi kuvitella, että olisi tosi simppeliä tehdä vaan lista kaikista maailman maista, mutta silloin kun mä itsekin tein sitä, niin aika nopeasti törmään niin semmoiseen politiikkaan, että montako maata maailmassa on, kuka on tunnustanut kenetkin ja niin eteenpäin. Että mä katsoin tuon mun oman listan, niin mulla oli kans siis 195 valtiota, joista on myöskin 193 YK:n jäsenmaata, mutta sitten mulla on Vatikaanivaltio ja Taiwan. Meillä vähän eroaa tää. Joo, mielenkiintoista. Joo. Niin, sittenhän tätä haastetta voi myös tehdä niin kuin tosi erilaisilla säännöillä. Ymmärtääkseni ainakin niin, että se maa määräytyy niin kuin kirjan tapahtumapaikan mukaan, tai sitten se on kirjailijan synnyinmaa tai kirjailijan kansalaisuus. Tässäkin on tosi paljon vaihtelua, niin minkälaiset säännöt sulla niin kuin oli, tai minkälaiset ehdot sulla oli niille kirjoille? No mun ajatus oli nimenomaan matkustaa lukemalla, eli oleellista oli, että tietysti mahdollisimman suuri osa mieluiten se kirjan tapahtumista tapahtuisi siellä maassa. Eli laskin, että ei ollut väliä, vaikka kirjailija olisi ollut suomalainen tai ruotsalainen tai yhdysvaltalainen, kunhan se sijoittui sitten siihen maahan edes osittain. Lisäksi mulla oli tavoitteena, että kirjat olisi joko aikuisten tai nuorten kirjoja, että ei ihan mitään semmoisia 5 sivun lastenkirjoja, jotka sijoittuisi siihen maahan. Ja sitten oli myös, että fiktiokirjoja, että ei tietokirjoja tai vastaavia, joskin jouduin oikeastaan kaikista näistä vähän joustamaan tämän aikana, että ihan ei näiden tiukimpien kriteerien, mitä olin aluksi ajatellut, niin saanut luettua, koska joistakin maista oli vaan todella haastavaa saada kirjoja käsiin tai luettavaa.
mutta loppupeleissä niin tämä kuitenkin hyvin paljon antoi sitten sitä raamia sille, että miten mä nämä kirjat luin tämän haasteen puitteissa. Joo, siis tämähän on itse asiassa tosi mielenkiintoista, koska mä en ole tajunnut, että me ollaan tehty tätä ihan eri tavalla. Tai siis mä oon tehnyt tätä nyt sen 25 kirjan verran, mutta mä oon siis katsonut kirjailijan synnyinmaan mukaan, niin että se kirjailija olisi vähintään niin kuin kasvanut siellä. Sekin on aina tosi vaikea vähän katsoa, että no onko tämä nyt tarpeeksi niin kuin viettänyt aikaa siinä maassa. Mutta että kirja itse voi sijoittua siitä vaikka fantasiamaailmaan, koska mä just tykkään sit lukea fantasiaa, tai se voi olla just lastenkirja. Esimerkiksi jostain Afrikan maasta, mistäköhän se nyt oli, mä en edes muista, mutta luin just yhden lastenkirjan, joka oli suomennettu, että se avaa sit mun mielestä mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Joo, ja tuohon lisäksi tosiaan, että se ei ollut mulla mitenkään suoraan niin kuin säännöissä varsinaisesti, että se kirjailija olisi sieltä, mutta mä yritin pyrkiä siihen, että se kirjailija olisi kirjoittanut tai olisi sieltä maasta kotoisin myös, että jonkin verran tuli luettua just sellaisia niin kuin, teoksia, mitkä on siinä kohdemaassa hyvin tärkeitä. Että monet kirjat, mitä mä luin, on esimerkiksi sellaisia, että niitä luetaan osana opintosuunnitelmaa kouluista. Että ne on sillä tavalla ollut vaikutuksellisia kirjoja sit siinä maassa. Et esimerkiksi Filippiineiltä ja Liberiasta. Niin ne oli sellaisia kirjoja, että luetaan siellä osana sitten paikallista opintosuunnitelmaa kouluissa. Joo, siis toi on kyllä tosi siistiä ja tavallaan, että sä oot ehkä yrittänyt sit kerätä sellaisia kirjoja, mitkä vähän just kuvaa sitä niin kuin maata jotenkin, tai jotenkin, että saisi semmoisen niin kuin. Mutta joo, tohonkin niin kuin liittyen siis, mistä sä niin kuin etsit ja löysit tietoa näistä kirjoista, jos tuossakin sanoit, että jotain tiettyjä kirjoja käytetään jossain Liberiassa, niin miten sä löysit nämä kirjat? Toisin kuin toi aikaisempi antaa ymmärtää, niin en todellakaan kahlannut yhtä opintosuunnitelmaa läpi kirjojen toivossa, vaan ihan yksinkertaisesti ihan vaan hakukoneet ja netti laulamaan, että Goodreadsia selailin, muita kirjablogeja, laitoin ihan vaan hakuun joku kirjailijat. Wikipedia oli tosi hyvä paikka aloittaa, että monissa maista ihan niiden perus Wikipedia-sivulla löytyi niin kuin kulttuurialaosasta, jos oli joku tärkeä paikallinen kirjailija, joka oli ollut muokkaamassa sitä kirjallisuuden kenttää siellä, niin, ja ne oli oikeastaan just sellaisia, mitkä minua niin kuin sitten haasteen puitteissa myös kiinnosti tosi paljon, että jos semmoinen oli mahdollisuus lukea, niin hyvin tälleen vaihtelevista paikoista. Että netti vaan laulamaan sitten. Kyllä, just näin. Oliko sinulla joku tietty järjestys, miten sä kävit näitä maita läpi, vai oliko se vaan, että mikä kiinnosti eniten tai mikä oli helpoiten löytää? Tai. Kyllä se ihan tällä, että mikä oli helpoiten löytää. Helpoimpia oli tietty nämä perukset. Suomi, Ruotsi, Yhdysvallat, Iso-Britannia. Noihin sijoittuvia kirjoja hirveä määrä, ihan niin kuin omasta hyllystäkin löytyy. Muuten sitten mä lähin suurin piirtein, että jos jotkut oli helposti saatavilla, niin vähän silleen, että mikä nyt oli fiilis lukea, että saatavuuden mukaan mentiin. Mitkä oli sitten vaikeimpia löytää? No oikeastaan kaikki löytyi silleen suht helposti. Mä muistan, että esimerkiksi toi Cape Verde ei ollut mikään hirveän helppo löytää, ja Andorra oli kanssa aika haastava. Että niistä piti vähän tehdä salapoliisityötä. Oli siellä muitakin tämmöisiä, ja mä olin itse asiassa aika systemaattinen tässä, että miten mä noita kirjoja etsin, että mulla oli suunnitelma, että mä en vaan niin kuin lähtenyt maa kerrallaan, vaan mä ihan alusta lähtien aloin katsoa, että mikähän maa tähän voisi sopia, ja aloin katsoa, että mistä mä voisin löytää sen kirjan. Oliko sulla joku Excel tähän tai jotain muuta? Erittäin hyvä kysymys, ja kyllä oli. Minulla oli Excel tähän hommaan. Mulla ei ole siis Exceliä, mutta mä käytän samaa työkalua kuin mihin mä tallennan mun blogia ja videoideoita, niin mulla on siellä niin kuin jokainen maa. Ja sitten aina kun tulee vastaan siis joku kiinnostava suomennettu kirja jostain oudosta maasta tai harvinaisesta maasta, niin sitten mä aina tallennan sinne ylös, niin mulla on siellä niin kuin varastossa kyllä kirjoja, jos mä joskus ehtisin niitä lukea. Miten ison osan sä luit lopulta suomeksi tai sitten varmaan englanniksi? Mä mietin, että onko tätä haastetta mahdollista suorittaa suomeksi suomennetuilla kirjoilla? Mä luulen, että se on ainakin hyvin haastavaa tehdä suomeksi. Et mä itse asiassa luin aivan suurimman osan englanniksi, että olisiko ollut 115 kirjaa suurin piirtein englanniksi, sitten loput, mitä sitten tulee noin 80 kirjaa, niin suomeksi.
Tähän toki vaikutti se, että tuolla ajanjaksolla, kun mä suoritin tämän haasteen, niin mä asuin englanninkielisissä maissa niin kuin koko ajan puolta vuotta, viimeistä puolta vuotta lukuun ottamatta, että ainoastaan puoli vuotta sitten asuin sit Suomessa. Niin, että se olisi ollut hankalampi saadakin käsiinsä niin kuin suomenkielisiä kirjoja. Jep. Miten sä niin kuin just sitten sait ne, että ostit sä kaikki, oliko ne printtikirjoja, e-kirjoja, äänikirjoja? No aivan suuri osa oli fyysisiä kirjoja. Et mä kuuntelin 6 äänikirjaa. Mä en itse asiassa itse hirveästi tykkää kuunnella äänikirjoja. Mä kuuntelin ne sen takia, että niitä ei ollut saatavina. Ja sitten 2 taisi olla vaan e-kirjaa ja loput oli sitten ihan fyysisiä kirjoja. Mä lainasin aivan suurimman osan näistä. Että olisiko ollut ehkä joku 5 kirjaa, 5-6 kirjaa, kun mä ostin kaikki muut. Mä lainasin joko kirjastoilta tai tutuilta. Ja sitten nämä 5 tai 6 kirjaa, mitä mä ostin, niin mä ostin ne käytettynä. Käytin yhteensä rahaa, että olisi ollut 15-20 euroa. Ja tosiaan kirjastot, ihan pelastus. Mä lainasin noita kirjoja itse asiassa 4 eri maasta, hyödynsin kirjastoja ja enkä pelkästään julkisia kirjastoja, vaan sitten myös oppilaitosten kirjastoja. Okei, wow. En tiennytkään, missä kaikkialla sä siis asuit? Joo, mä olin haasteen suorittamissa aikaan vaihdossa sekä Iso-Britanniassa että Yhdysvalloissa ja sitten opiskelin myös Australiassa ja sitten asuin myös Suomessa, niin kaikista näistä maista hyödynsin sitten julkisia kirjastoja ja lisäksi hyödynsin sitten, taisin hyödyntää kaikissa myös sitten oppilaitosten kirjastoja. Joo, tämä on kyllä siistiä, koska just ensimmäinen ajatus olisi, että ei nyt jostain Helmet-kirjastosta ei voisi mitenkään löytyä niin kuin kaikkia noita kirjoja, mutta toi on kyllä wow. Joo, se auttoi kyllä nyt tästä myös tämä niin kuin ihan fyysinen matkustus eri maihin. No pystyisit jotenkin luonnehtimaan sit niinku just tätä kokonaisuudessa, että minkälainen kattaus kirjoja tämä oli, että minkälaisia kirjoja sieltä nyt sitten löytyi. Että sä nyt sanoitkin, että kaikki oli ilmeisesti kaunokirjallisuutta ja just nuorten tai aikuisten kirjoja, mutta mitä kaikkea sieltä nyt sitten tuli vastaan? Joo, no tuohon pieni tarkennus, että toi oli pyrkimys. Vähän jouduin joustamaan, että olisinko mä 2 vai 3 semmoista lasten satua lukenut. Esimerkiksi Itä-Tiimoriin sijoittuvan ja Omaniin sijoittuvan lasten kirjan luin. Taisi olla muutama novellikokoelma, ehkä 1 tai 2 esseekokoelmaa, pari elämäkertaa ja sitten oli muutama matkakertomus ja sitten 1 näytelmä. Et kyllä siellä vähän piti joustaa, koska joitakin oli vaan niinku ihan mahdoton saada. Et esimerkiksi toi Palau, niin ei sinne vaan sijoittunut. Mä luin jonkun laivakapteenin lyhyen matkakertomuksen, joka sijoittui Palauhin. Oliko tämä niinku jonkun palaulaisen kirjoittama vai oliko tämä sitten just joku? Ei valitettavasti, että oli joku olisiko brittiläinen laivakapteeni 1800-luvulla tai vastaavaa. Että kuului tämmöisen joukkoon, että ei ollut niin kuin mun kiinnostuksen kärkilistalla tämän tyyppinen teos, mutta kun ei muuta löytynyt, niin sitten luin sen. Muuten sitten taas oli tosi kiinnostavaa se, että miten erityyppistä se kirjallisuus on kuin näitä alueittain. Että jos miettii vaikka Väli-Amerikkaa, erityisesti Väli-Amerikan näitä saarivaltioita, tai sitten just Tyynenmeren saarivaltioita, niin monessa ne kirjat oli sellaisia, että ne oli sellaisia ehkä vakavampi henkisiä tarinoita, vaikka just jostain teini-ikäisestä kasvuvuosia, tai sitten käsitteli tosi niin kuin vakavia aiheita, niin kuin vaikka kolonialismia, rasismia, länsimaisten vaikutusta, lähetyssaarnaajien vaikutusta. Et mä luulen, tai musta oli itse asiassa kiinnostava havainto, mä en ole aikaisemmin tällä tavalla niin kuin ylätasolla analysoinutkaan näitä kirjoja, mitä luin. Että nämä niin kuin teemat, että varmaan johtuu myös siitä, että kirjallisuus näistä maista, että ne on pieniä valtioita, ensinnäkin kirjailijoita ei tule niin paljon kuin valtioista, missä on paljon väkeä, ja sitten myös se kirjallisuuskulttuurin kehittyminen, sillä ei ollut ehkä niin pitkää historiallisesta tapahtumista johtuen esimerkiksi,
niin tämmöiset kansalliselle kirjallisuuskehitykselle tärkeät kirjat korostui siinä. Ja sitten toki myös sitten se, että mitä kirjoja on ylipäätään käännetty sitten englanniksi. Että käännetään niin kuin sit enemmän tämmöistä vakavahenkisempää, sanoisiko ehkä niin kuin kaunokirjallisuudesta ansiokkaampaa kirjallisuutta, vai käännetäänkö sieltä sitten semmoista kepeämpää, viitteellisempää kirjallisuutta. Et siinä on monta tekijää, mitkä vaikuttaa siihen, että nousi esiin tämmöiset teemat monen maan kohdalla. Ja lisäksi esimerkiksi just jossain Afrikan valtioissa korostui myös tosi paljon, että monet niistä kirjoista sijoittui niin itsenäistymistä seuraaviin vuosiin, että kuvaa semmoista hyvin tärkeää ajanjaksoa sen maan historiasta. Sitten yleisesti, jos muuten miettii, niin tosiaan vaikka Eurooppa ja Yhdysvallat, sinne sijoittui hyvin paljon enemmän tämmöistä viihteellisempää kirjaa, joka ei kytkeydy vaikka historian tapahtumiin välttämättä niin vahvasti. Toki sieltä on hirveän helppo löytää kirjoja. Joo, mutta siis toi on tosi mielenkiintoista ja just niin kuin itsekin mietin, että minkälaisia tommosia kokonaisuuksia ja havaintoja sieltä niin kuin nousi alueittain. Et jotenkin itsekin niin kuin en ole hirveästi perehtynyt tähän maailmankirjallisuuteen ja tykkään just lukea suomennettuja kirjoja, niin on tietysti sen varassa, että mitä sieltä niin kuin on suomennettu, mutta kyllähän sieltä nousee vähän semmoisia jotenkin tyylejä ehkä just, että miten vaikka joku eteläamerikkalainen kirjallisuus, siellä on semmoista niin kuin maagista realismia tulee ja Aasiasta tulee ehkä tietyn tyyppisiä ja Afrikasta suomennetaan, just sanoit sen kolonialismin ja rasismin ja niin kuin jotenkin ehkä tähän liittyviä, ainakin on itselle tullut paljon vastaan, niin toi on kyllä tosi mielenkiintoista, että minkälaiset kuvat siitä sitten muodostuu. Miten sulla siis onnistuit sä kuinka paljon löytämään niin kuin semmoisia kirjailijoita, jotka oli niin kuin siitä maasta, vaikka kuinka paljon oli semmoisia niin kuin vaikka jotain brittiläisiä, jotka oli kirjoittanut tästä maasta? Miten se niin kuin jakautui? No tuosta oli jo, en tarkkaan katsonut, mutta suurimmassa osassa näistä kyllä se kirjailija oli jollain lailla kytköksiä siihen maahan ja just nämä, mitkä kuvasi just vaikka itsenäistymisen jälkeisiä vuosia ja sitä historiallista poliittista ilmapiiriä, vaikka jonkun yksittäisen perhetarinan kautta tai vastaavaa, niin ne oli kyllä hyvin usein niin kuin paikallisia kirjailijoita. Ja sitten just toi, mitä itse mainitsit siinä alussa, että kuinka kauan tarvitsee olla asunut siellä, että monissa paikoissa se oli myös sillä tavalla, että se kirjailija oli vaikka syntynyt siellä tai oli sieltä sukujuuria, mutta ei ollut siellä viettänyt koko lapsuuttaan ja nuoruuttaan välttämättä. Joo, toi on kyllä itsekin, kun on niin kun tätä haastetta jonkin verran tehnyt, niin aina kun tulee joku semmoinen niin kun erikoisemman kuuloinen nimi, niin mä menen Wikipediaan katsomaan, että mistä tämä kirjailija on kotoisin. Ja tosi monesti siellä on just jossain, että on syntynyt jossain Zimbabwessa ja sitten kasvanut Yhdysvalloissa ja on niin kuin yhdysvaltalainen kirjailija, niin sitten mä silleen, että niin kuin yrittää löytää ehkä sitten semmoisia, jotka on jotenkin. Mutta se on tosi vaikea määritellä ja tähän tietysti saa määritellä aivan silleen, kun itse haluaa, kun tätä haastetta tekee, mutta se on mielenkiintoista olla jonkinlaiset raamit ehkä sitten siinä. Milloin näitä kirjoja oli sitten niinku julkaistu, että kuinka vanhoja siellä oli? Oliko siellä ihan niinku tosi antiikin aikaisia kirjoja vai nykyromaaneja vai minkälaista? No, itse asiassa Sanna, haluaisitko arvata, kuinka vanhin kirja, minkä mä luin haasteet? Ai vitsi, heitit pahan. 1850? No, vähän heittää. Vanhin kirja, minkä mä luin, oli toi Homeroksen Odysseia, joka siis kirjoitettiin just se 2750 vuotta sitten suurin piirtein. Ja tosiaan sijoittuu Kreikkaan. Mä oon siis kans joutunut lukemaan sen, kun kirjallisuuden opintoja joskus tein, mutta se oli yllättävän hauska, kun luki sen uudemman suomennoksen, ei sitä vanhaa runomuotoista. Se oli tosi pelottava. Mulla sen oli, että mä taisin lukea sen vanhan runomuotoisen. Se ei kyllä kuulunut, sanotaan kategoriaan helppo lukuromaani tämän haasteenkaan puitteissa. Joo, voin kuvitella. Suosittelen kaikille kuuntelijoille uudempaa käännöstä. Aika laajan skaalan olet kuitenkin saanut, kun on niin useampi 1000 vuotta, että miten nämä muut nyt sitten, että onko ne niin sit vähän uudempaa? No vähän uudempaa joo, että sitten se seuraavaksi vanhin oli itse asiassa toi nuoren Wertherin kärsimykset, joka on kirjoitettu 1774. Ai se on niin vanha? Okay. Joo, se on niin vanha. Itse asiassa luin 1700- ja 1800-luvulta yhteensä 8 kirjaa tähän haasteeseen.
mutta aivan suuri osa oli sitten sieltä 1900- ja 2000-luvulta, että yli 100 kirjaa 1900-luvulta ja sitten loput 2000-luvulta. Uusimmat, mitä mä luin tähän haasteeseen, oli sitten vuodelta 2014. No sä tuossa vähän just luonnehditkin jo sitä tavallaan niiden eri alueiden eroja, mutta nousiko sieltä jotain muuta yllättävää tai jotain tosi erilaista tai uutta, niin kuin jotenkin, en mä tiedä, voisi jotenkin kuvitella, että varsinkin tämmöinen niin kuin kaukaisten maiden kirjallisuus on jotenkin tosi erilaista kuin ehkä sitten tämä meidän länsimainen, mutta tuliko sieltä mitään tällaista? No itse asiassa ei oikein mitään tuommoista. Vaikea nostaa esiin jotain yksittäistä asiaa, joka olisi yllättänyt tosi paljon. Toki se, mikä näissä korostuu ehkä monesta maassa, oli se, että niissä näkyy myös niin kuin länsimaiset vaikutteet sekä niissä teemoista että sitten intertekstuaalisissa viittauksissa monessa maassa. Esimerkiksi mä luin Papua Uusi-Gineaan sijoittuvan kirjan, minkä nimi oli Mr. Pip. Ja se oli tämmöinen tosi vahva viittaus tuohon Charles Dickensin Suuria odotuksia -romaaniin. Eli oikeastaan tosi vahvasti näkyy semmoinen niin kuin länsimaisen kulttuuri- ja kirjallisuuden vaikutus myös näissä niin kuin teoksissa, jotka ei ole länsimaalaisia. Mutta tässä taas tulee se, että onko tämä oikeasti edustavaa siitä paikallisesta kirjallisuudesta tai niihin sijoittuvista kirjoista, vai onko tämä sitten semmoinen, että niitä on käännetty enemmän. Niin, toi onkin tosi mielenkiintoista. Jotenkin voisi vaan niin kuin kuvitella tämmöisenä hihanravistusmielipiteenä, että sieltä just käännetään sit sellaisia teoksia, mitkä ehkä myöskin niin kuin länsimaiseen yleisöön jotenkin uppoaa paremmin tai jotenkin helposti enemmän kuin semmoisia, jotka olisi tosi erilaisia, mutta sitten toisaalta ei voi tietää, kun ei tunne sitä. No just näin. Ja ehkä just silleen korostuu sellaiset kirjat, joilla on jotain yhteiskunnallista merkitystä ehkä. Että semmoisia kepeitä viihdekirjoja. Joo, että niitä kepeitä viihdekirjoja ei juurikaan ollut niin kuin paikallisten kirjoittamina. Niitä oli huomattavan paljon kepeitä viihdekirjoja, jotka sijoittui johonkin maahan, koska ilmeisesti mikä sen parempi keino saada kepeästä viihdekirjasta vähän erottumaan joukosta kuin sijoittaa se jonnekin pienempään valtioon kauas eksoottiseen kohteeseen. Kyllä, just näin. Tuli mieleen, että tähän olisi niinku mielenkiintoinen spin-off-haaste, jos joku haluaisi tehdä siis sillä tavalla, että yrittää lukea vaikka niinku suomalaisten kirjoittamia kirjoja, mutta niinku mahdollisimman moneen maahan sijoittuvia, tai yhdysvaltalaisen kirjoittamia kirjoja mahdollisimman moneen maahan sijoittuvia. Mä luulen, että yhdysvaltalaiset toimisi aika hyvin. Suomalainen voisi olla vaikea. Että siinä voisi olla, että haasteen suorittaakseen pitäisi itse ryhtyä kirjailimaan. Se on tietysti myös. Voisi alkaa kirjoittaa kirjoja, jotka sijoittuvat mahdollisimman moneen maahan. Just näin. No, miten sitten, jos mennään nyt muutamaan yksittäiseen teokseen, niin mitkä kirjat oli niin kuin parhaimpia lukukokemuksia? Löytyykö sieltä nyt jotain semmoisia heilemiä? No mä voisin nostaa tästä siis 3 kirjaa, mitä mä tykkäsin tosi paljon. 2 näistä oli sellaiset, että mä olisin hyvin todennäköisesti lukenut ilmankin tätä haastetta. Eli Umberto Econ Ruusun nimi, joka sijoittuu Italiaan, ja sitten tai Peter Högin Lumentaju, joka sijoittuu Tanskaan. Tykkäsin molemmista tosi paljon. Molemmat on myös, ei ole perinteisiä dekkareita, mutta rikosromaaneja kuitenkin. Mutta ehkä sitten se helmi, joka löytyi tämän myötä, oli sen niminen kirja kuin The City of Your Final Destination, jonka on kirjoittanut Peter Cameron. Se sijoittuu Uruguayhin, ja en olisi kyllä itse ikinä valinnut ilman tätä haastetta tai kuullutkaan koko kirjasta, että löysin sen haasteen tiimoilta. Mä en itse asiassa tarkkaan muista, mitä siinä tapahtuu. Sitten 10 vuotta, kun mä olen senkin lukenut, se on mulla uusinta listalla, se on itse asiassa mulla hyllyssä. Mä ostin sen itselleni. Mutta mä muistan, että se tunnelma oli siinä jotenkin semmoinen todella elävä. Että tuntuu, että siihen pystyy hyvin eläytymään sen kirjan niin kuin nimenomaan tunnelmaan. Joo, tosi mielenkiintoista. Oliko se siis minkä genren kirja tai minkä tyyppinen niin kuin yleisesti? Se oli ihan kaunokirjallisuutta, ehkä draamaa, tai miten mä luokitellaan tämmöinen perusromaani.
siinä ajatuksena, että siinä on yksi tämmöinen henkilö, jonka tarkoituksena on kirjoittaa elämäkertaa yhdestä kirjailijasta, ja hän on saanut sitä varten apurahankin, mutta koska hän ei saanut asioita hoidettua ajoissa, hänellä ei ole itse asiassa kyllä kirjailijan perikunnalta lupaa kirjoittaa sitä elämäkertaa, toisinko hän, mitä hän on kirjoittanut siihen apurahahakemukseen. Ja nyt käykin ilmi, että perikunta ei anna lupaa, niin hänen täytyy matkustaa tänne Uruguayhin, missä tämä perikunta asuu, ja pyytää sitä lupaa. Ja sitten se käsittelee just tämän perikunnan ihmissuhteita ja miten sitten tämän kirjailijan saapuminen tai tämän, joka kirjoittaa sitä elämäkertaa, saapuminen tämän perikunnan pienen yhteisön siellä Uruguayssa, niin miten se sitten muuttaa sitä dynamiikkaa. Joo, siis tosi mielenkiintoista. En ole koskaan kuullut tästä kirjasta. Pitää ehkä katsoa se Goodreadsista ja laittaa lukulistalle, mutta Ruusun nimen ja Lumen tajun mä oon sentään joskus kuullut, ja itse asiassa Umberto Econ kirjaa mä oon joskus miettinyt, että mä lukisin sen. Mä en tiennyt, että se on niinku dekkari, mä oon ajatellut, että se on vain historiallinen romaani, mutta tämähän herättää kiinnostuksen. Se kannattaa kyllä ehdottomasti lukea. Mutta sitten on tietysti pakko kysyä myös, että no, mitkä oli niinku hirveämpiä lukukokemuksia? Mitä kamalaa sieltä löytyy? Voisin kuvitella, että siellä on aika paljon semmoista ehkä kuivaakin tai tämmöistä. No kyllä sieltä löytyy todella paljon sellaisia, mitkä ei ollut muista oikeastaan kiinnostavia tai oli tosi tylsiä tai sitten ei ollut. Sanotaanko kirjojen kaunokirjalliset ansiot ei ehkä ollut sillä standardilla, mitä yleensä edellytään kirjoilta, joita luen. Yhden kirjan nostaa esiin, niin mä luin semmoisen, tämä sijoittui siis Liechtensteiniin, semmoinen kirja kuin Danielle Steelin HRH, eli Her Royal Highness, kertoo Liechtensteinin prinsessasta. Ja mä just selasin ennen tätä keskustelua mun muistiinpanoja näistä, kun mä tosiaan kirjoitin kaikista, niin tämän kohdalla voi sanoa, että tämän lukeminen oli tuskaa alusta loppuun asti. Tämä päähenkilö oli kaikesta täydellinen ja mä en muista edes oikein mitään muutakaan tästä. Tämä oli tämmöinen niin kuin joku tämmöinen romanttinen. Joo, romanttinen. Ilmeisesti mä en ole lukenut Danielle Steeliltä mitään muuta, mutta mä olettaisin, että on hyvin linjassa hänen muun tuotantonsa kanssa. Että hyvin tämmöinen kevyt, romanttis-sävytteinen kirja. Mulla ei sinällään mitään semmoista niin kuin perus-chiklittiä vastaan, että luen kyllä viihteellisiä kirjoja, viihteellisiä naisille suunnattuja kirjoja, mutta tämä oli vaan niin umpisurkea ja päähenkilö oli niin semmoinen täydellinen, ei missään tee väärää ja näin, niin ei jatkunut. Joo, viihdekirjoja on kyllä laidasta laitaa, että on niitä laadukkaita ja sitten niitä vähän vähemmän laadukkaita. Minkä kirjan sä luit Suomesta? Mikä kirja edustaa nyt Suomea tässä maailmanvalloitushaasteessa? Mä luin tuon Tuomas Kyrön Kerjäläinen ja Jänis. Okei. Mä en muista, että minkä takia mä valitsin just tämän kirjan, koska haasteen aikana luin tosi paljon Suomeen sijoittuvia kirjoja. Mä just tarkistin mun omasta haastesivusta, koska en tosiaankaan muista, että mitä olen itse lukenut, niin mä oon näköjään ottanut Suomeen Mia Kankimäen Naiset, joita ajattelen öisin, joka ei todellakaan sijoitu Suomeen, mutta kirjailijan mukaan mennään. No, miten tämä haaste meni noin omasta mielestä? Et oliko tämä kivaa? Ei. Ei ollut kiva. Ootas, mä kysyn uudestaan toisin. Oliko tämä nyt vaivan arvoista? No, oli se kyllä silleen, että siitä sai aika kiva semmoisen yleiskuvan. Toki ne oli hyvin pistemäisesti valittu, että minkään yksittäisen kirjallisuuskulttuuriin ei päässyt syvällisemmin tutustumaan, mutta se nyt ei ollut tarkoituskaan. Mutta sai semmoisen kivan yleiskuvan. Sä tuossa alussa mainitsit, että sun ajatus oli siinä jotenkin matkustaa, niin miten sä koet, että tämä toteutui, että jotenkin koetko, että pääsit uusiin paikkoihin niin sanotusti, tai jotenkin opit uutta tai jotain sellaista? No joo. Että kyllä sanotaan, että monet niistä kirjoista oli sellaisia, että vaikka ne ei nyt ehkä kirjallisena kokemuksena ollut ihan mun lempparikirjoja tai oli suorastaan tylsiä lukukokemuksia, niin niissä kuitenkin aina jokaisesta välittyi jonkinlainen kuva sitten siitä maasta, varsinkin näistä, missä se kirjailija oli paikallinen.
tai että oli jotenkin yhteiskunnallisesti merkittävä kirja siinä kohdemaassa. Kyllä se oli todella kiinnostava toi haaste kokonaisuudessaan. Minkälaisia vinkkejä sä antaisit niin kuin muille, jotka suorittaa tätä omaa haastettaan kukin vähän eri tyylillään? No yksi on se, että kannattaa, mä ehkä nyt jälkikäteen, jos mä tekisin sitä uudestaan, niin mä valitsisin vielä tarkemmin ne kirjat, että tuosta toki auttaa se, että jos on vähän budjettia, että ei ole ihan pelkästään kirjastojen varassa. Ja toinen sitten on ihan aika spesifi vinkki, että jos et vielä millään löytää johonkin maahan sijoittuja kirja, niin hyvin todennäköisesti on jokin yhdysvaltalainen agenttiseikkailu, missä siellä maassa seikkaillaan. Mä luin Madagaskar ainakin, ja sitten taisi olla Komorit, ja olisiko ollut Bahama, en ole varma. Mutta siis oli useampi tämmöinen maa, mistä ei löytynyt niinku mitään, mutta kuin taikaiskusta löytyi joku, missä joku vaikka FBI:n agentti, tai en tiedä mikä agentti, tai vakooja, tai mikäli seikkailee siellä, niin näitä kirjoja kannattaa hyödyntää. Ja just toi, että se tietysti riippuu, että miten tätä haastetta tekee, että onko just että niin kuin tietystä maasta kirjailijoita vai että sinne sijoittuvia, mutta nykyään varmaan netistä löytää varsinkin e-kirjoja, ehkä pystyy ostamaan aika edullisesti, ja varsinkin jos on joku e-kirjan lukija, niin kuin vaikka mulla. Mä en tykkää yhtään lukea kännykällä enkä tietokoneella e-kirjoja, mutta niitä pystyy lataamaan ja ostamaan, tai sitten just jostain äänikirjapalveluista, e-kirjapalveluista. Ja sitten tietysti se, että mitä useampaa kieltä pystyy lukemaan, niin sitten se auttaa myöskin laajentamaan. Joo, ehdottomasti. Että mä luulen, että esimerkiksi ranska tai espanja on aika hyödyllisiä kieliä tätä maailmanvalloitushaastetta suorittaessa. Eli ehkä top-vinkki olisi, että opettele vaikka lukemaan ranskaa. Ennen kuin aloitat, niin sujuva ranska. Sujuva ranska, kyllä. No ei, mutta vakavasti, niin kannattaa oikeasti valita sellaisia kirjoja, mitkä kiinnostaa, mutta samalla olla ennakkoluuloton, että ei ajattele silleen, että no mä en ikinä lue tämän genren kirjoja tai tämä aihepiiriä kiinnostaa mua yhtään, vaan yrittää mahdollisimman laajasti katsoa, että mitä kirjoja. No mä tietysti tähän nyt siitä lähtökulmasta, että se sijoittuisi siihen maahan, mutta käy muihinkin. Mutta yrittää katsoa, että hei, että mitä tästä löytyisi, mikä näistä kiinnostaisi mua, ja lähteä sillä sitten liikkeelle. Jep, sieltä voi kyllä löytyä kaikenlaisia helmiä. Jos nyt miettii niin kun aikaa tämän haasteen jälkeen, niin vaikuttiko tämä jotenkin sit sun lukemiseen, että valitsetko sä ehkä nykyään kirjoja ennakkoluulottomammin, tai pitikö sun pitää jälkeen taukoa lukemisesta, että sä et enää ikinä lue tietynlaisia kirjoja vai? No sanotaanko, että ehkä en lue niitä yhdysvaltalaisia agenttiseikkailuja. Mutta ylipäätään tämä oli kyllä tämä haaste vähän semmoista suorittamista välillä. Että tosiaan, että menin se edellä, että minkä kirjan saan käsiini enemmän kuin mikä kiinnostaa. Joten nykyään mä valitsen enemmän kirjat sen perusteella, että mikä mua niin kuin kiinnostaa. Toki silleen ennakkoluulottomammin, ja se mikä on niin kuin ollut kiva huomata nyt viime aikoina, että kun mainitsin just näistä, että silloin 10 vuotta sitten tuntui esimerkiksi, että onkin eri maihin sijoittuvia kirjoja, varsinkin jotkut Afrikan tai maat tai saarivaltiot tai jotkut Aasian maat, että sieltä oli vaikea löytää semmoista viihteellisempiä tai kaunokirjallisia lukuromaaneita, niin nyt niitä alkaa olla vielä enemmän. Et mä hiljattain esimerkiksi luin yhden nigerialaisen kirjailijan kirjoittavan ihan viihderomaanin, joka sijoittuu Nigeriaan myös. Niin. Joo, siis mä oon itsekin huomannut nyt, kun mä oon just käynyt aina syksyisin ja keväisin näitä kirjakatalogia läpi, niin siellä alkaa olla myös kaikenlaisia erilaisia suomennettuja romaaneja ja tietokirjoja ympäri maailmaa. Et jotenkin varmasti on myös paljon monipuolisempi valikoima nyt kuin ehkä 10 vuotta sitten, varsinkin jos suomeksi haluaa tehdä. Itsellä se on myös vähän semmoinen, että meinaa monesti lipsahtaa suorittamiseksi tämä lukeminen, että jotenkin toi, että osaisi valita semmoisia kirjoja, mitä oikeasti kiinnostaa, ja ehkä mä itsekin asennoinut tähän mun omaan haasteeseen, että tämä on tämmöinen ikuisuusprojekti, että siellä se on nyt ollut 5 vuotta siellä mun blogin yläpalkissa valikossa odottamassa, että aina sitä mukaan, kun tulee sitten luettua jotain, niin mä pikkuhiljaa täytän, mutta tässä on tosi erilaisia tapoja. Just näin. Ja
ehkä just silleen, miten toi muutti vielä, niin tiivistäisin sen sillä tavalla, että nykyään mä oikeasti valitsen kirjat ehkä enemmän sen perusteella, että mikä mua kiinnostaa ihan käytännössä kuin mikä mua kiinnostaa silleen periaatteessa. Koska oikeastaan kaikki kirjat, tai melkein kaikki kirjat, mitä mä luin tuohon haasteeseen, niin oli kyllä kiinnostavia myös periaatteesta, mutta sitten käytännössä se kiinnostus ei aina sitten realisoitunut. Onko se vähän kuin on tämmöisiä, niin kuin mullakin on paljon kirjoja, mitä mä haluaisin olla lukenut, mutta mä en välttämättä halua lukea niitä. Joo, ja sitten toinen on se, että lukeminen ylipäätään ei ole musta pelkästään silleen, että mä en jaottele kirjoja pelkästään se, että no kiinnostaa, ei kiinnosta tai kiinnostaa, käytännössä kiinnostaa periaatteesta, vaan myös, että se fiilis riippuu tai vaikuttaa tosi paljon. Että joku kirja, minkä mä oikeasti haluan lukea, mikä mä ihan käytännössäkin kiinnostaisi, niin ehkä ei vaan oikea hetki lukea sitä kirjaa. Et mä oon huomannut sen, että just tämmöiset vaativammat, raskaampia aiheita tai käsittelevät kirjat, jotka aika pitkiä, niin jos mulla on muuten niin vaikka töissä paljon hommaa tai muuten paljon menoa, niin en mä jaksa sitten keskittyä sellaisiin, että ne vaatii sitten vaikka sen, että on vaikka lomalla tai vapaa viikonloppu tai mitä tahansa. Niinpä. Ja just tuossa edellisessä podijaksossa mä puhuin Sinin kanssa klassikoista ja puhuttiin myös Sinuhe egyptiläisistä ja mä totesin, että mä yritin lukea sitä joskus, mutta se jäi kesken. Mutta mä aion yrittää uudestaan joskus, kun olen sille kirjalle valmis. Mutta elämä on liian lyhyt Sinuhen lukemiseen. Mutta sä oot lukenut sen vai? Mä olen kuunnellut. Oi. Sitä pitäisi ehkä yrittää. Olisiko se helpompaa kuunnella se äänikirjana? Pitäisikö ottaa sellainen tavoite, että jokaisessa podcast-jaksossa mä voin puhua hieman Sinuhesta? Joo, mutta tämä on ollut kyllä tosi mielenkiintoinen keskustelu. Katsotaan, mitä saadaan tästä aikaiseksi. Ja tämä ehkä kannustaa taas vähän jatkamaan itsekin tätä omaa maailmanhaastetta. Ja just mietin, että tähän voi niin kuin tehdä monenlaisena variaationa, mitä nyt ollaan tässä jo puhuttukin, mutta siis pienempinäkin, vaikka mä oon nähnyt, että Instagramissa jotkut vaikka lukee kirjan jokaisesta Yhdysvaltain osavaltiosta, tai sitten voisi jonkinlaisen Eurooppa-haasteen aloittaa, että lukee vaikka jokaisesta Euroopan maasta, että se nyt on vähän helpompi ehkä aloittaa sellaisesta, mutta ehdottomasti niin kuin ainakin itse kannustaisin tähän. Mä en tiedä, mitä suosittelisitko sinä nyt tämän kokemuksen perusteella? No joo, suosittelisin, mutta tosiaan näillä pienillä modauksilla, mitä tuossa sanoinkin, että muistakaa, että se kyse on niin kuin, vaikka se onkin haaste, niin sen ei silti tarvitse mennä suorittamisen puolelle. Just näin. Ja me tosiaan sovittiin tuossa, että siis Annin oma kirjablogi ei oletettavasti enää ole julkinen, eli niitä ei pääse katsomaan, mutta mä sain nyt Annilta tämän kirjalistan, eli kaikki kirjat, mitä sä luit tähän haasteeseen ja mihin maahan ne nyt sitten kuului tai sijoittui, niin mä julkaisen sen lukujonossa blogissa nyt tämmöisenä niin kuin vähän jaksomuistiinpanoina. Laitan sen linkin tuohon YouTube-videon kuvaukseen ja Spotify-jakson kuvaukseen myös, jos osaan sen sinne lisätä, niin voitte käydä katsomassa. Kiitos tosi paljon haastattelusta, Anni. Tämä oli ihan super mielenkiintoista. Me voidaan jatkaa keskustelua nyt YouTube-videon kommenteissa tai sitten mun Instagramissa. Anni ei itse ole Instagramissa, mutta voi ehkä tulla sitten YouTube-kommentteihin vastailemaan tai sitten mä voin vastailla, voin kysyä, jos on jotain tiettyjä juttuja, mitä haluaisi tietää tai jotain vinkkejä. Mutta muuten me palataan taas seuraavassa podcast-jaksossa, eli kiitos ja moikka!